Tervetuloa Helena Pirttiniemi Kiitos. taimikoulutuksen esittelyyn. Ja minä olen Emili Osara, fytonomi. Kerropas Helena, kuka sinä olet? Helena Pirttiniemi ja mä vedän tätä taimikoulutusta. Ja taimikoulutushan on luontais- ja terveystuotealan ammatillinen koulutus ja viestintäkeskus. Ja tänään tosiaan puhutaan tästä Taimin koulutusputkesta, mitä meillä opiskellaan. Kyllä, tämähän on ihan ainutlaatuinen Suomessa ja ihan mielettömän upea koottu paketti, jota voi sitten syventää sitä omaa osaamista ja pääsee lähtemään ihan alusta liikkeelle myöskin kuka tahansa. Juuri No, näin. Eli tosiaan meidän niin sanottu koulutusputki koostuu tämmöisistä osioista kuin Taimi-peruskoulutus ja sitten Taimi-syventävät koulutus ja sen jälkeen on 2 päivän seminaari. Ja nämä on kaikki verkkokoulutuksia ja Taimi-peruskoulutuksen kesto on 8 kuukautta, kuin myös sitten jatkon on 8 kuukautta. Ja nämä on tarkoitettu sivutoimisesti opiskeltaviksi, eli työn ohessa, jos vaikka alaan tutustuu tai haluaa vain lisätietoa itsellensä, niin se onnistuu sen 8 kuukauden puitteissa aina per kurssi ihan hyvin. Ja voi käydä vaikka päällekkäin näitä koulutuksia, jos on aikaresurssiakin vaikka runsaasti. Ja Taimi-peruskoulutuksessa saadaan niitä perusvalmiuksia, eli mitä ne terveyteen liittyvät asiat ovat, ja sitten käydään niitä syventämään siellä luonnonmukaisessa terveydenhoidossa ja pohditaan niitä tautiopin perussairauksia, mitä meillä suomalaisilla siellä tahtoo sukuperimässä olla. Ja tosiaan se terveystuoteseminaari tarkoittaa sitä, että hetken aikaa pysähdytään oman itsen äärelle ja käydään omia voimavaroja ja jaksamista, jotta sitten kun saamme sen nimikkeen, eli terveystuoteneuvojan osoittamaan sitä omaa osaamista, niin jaksamme ja hoidamme myöskin itseämme jatkossa. Ja jatkon osalta voi sitten tosiaan tuoteneuvojan nimikkeen jälkeen jatkaa Helsingin yliopiston kanssa tehtyyn niin sanottu fytonomi-täydennyskoulutusosioon, joka on oma yksittäinen erillinen koulutus, mutta jatkaa tätä meidän Taimin putkea. Ja putki päättyy sitten, kun kaikki on käyty, niin tähän niin sanottuun fytonomi-nimikkeeseen, jonka Taimi sitten myöntää, eli siitä tulee diplomi ja myöskin sitten oma nimike, tämmöinen siihen rintapieleenkin kertomaan fytonomi-osaamisesta. Ja Helsingin yliopiston kanssa järjestettävä fytonomiosuus järjestetään muutaman vuoden välein, eli voi olla, että siellä joku haluaa heti hypätä sinne yliopiston osuuteen ja käydä nämä kaikki vaikka kerralla, niin kuin tälläkin hetkellä meillä siellä on meneillään fytonomikoulutus, jossa henkilöt valmistuu sitten vuonna 2025 ja osa käy näitä kaikkia osioita yhtä aikaa, niin tulee sitten se nimike jo ensi vuonna. ja mitäs ero on sitten fytonomikoulutuksessa, että jos käy sillä lailla järjestyksessä, että on peruskoulutuksen ja syventävän koulutuksen käynyt läpi, niin mitäs sitten fytonomi-osio pitää sisällään? Joo, eli se vähän helpottaa sitten, kun siellä käydään sitä lääketiedettäkin ja niitä ravintolisia ja fytoterapiaa käydään ensin siellä Taimin osalla hyvinkin perusteellisesti ja luonnonmukaista terveydenhoitoa. Ja kun meidän alalle tulee tosiaan, niin se tutkittu tieto on tärkeää, niin yliopiston osuudessa käydään niitä tutkimuksia, miten niitä tulkitaan ja miten niitä luetaan ja mitkä on ne perusteet siihen tutkittuun tietoon. Ja sitten myöskin esimerkiksi tuotekehitystä syvennetään fytoterapiaa, niin sikäli Taimin perus- ja syventävän koulutuksen jälkeen, niin se on ehkä vähän helpompi sitten käydä sitä, mutta onnistuu kyllä ihan suoraankin hypätä sinne yliopiston koulutukseen. Kyllä. Ja miten sitten, käydäänkö vähän tuota Taimi-peruskoulutusta läpi, että siitä varmaan suurin osa lähtee liikkeelle, että mitäs se esimerkiksi pitää sisällään? Niin siellä lähdetään anatomista ja fysiologiasta, joka antaa sitten perusteet siihen, että kykenee ottamaan
taas sitten tarkempaa tietoa siihen, mutta siitä tulee se pohjatieto, että ymmärtää, miten keho toimii. Sitten siellä käydään alan lainsäädäntöä läpi, eli luontaisterveysalalla on ihan oma lainsäädäntönsä, ja sitä ei oikeastaan niin kuin pysty, sitä on aika vaikea, se on niin laaja osio, että se vaatii oman keskittymisensä, ja sitten kun se on koottu sillä lailla helpolla lailla siihen yhteen, niin se on hirveän tärkeä tietopaketti, joka luo aika lailla perusteet sille, että jos työskentelee alalla. Sitten siellä käydään ravintofysiologian perusteita, mikä tietysti ymmärrys helpottaa sitten ylipäätänsä, miten toi hoitaa itseään tai sitten jos työssä neuvoo muita. Hivenravintoaineiden aineenvaihdunnan perusteita käydään läpi, ja se auttaa myöskin ymmärtämään esimerkiksi, että mitä kannattaa yhdistää ja mitä sitten ainesosia kannattaa ottaa esimerkiksi eri aikana, että pystyy optimoimaan. Ravintolisien tuoteryhmiä käydään läpi. Joitakin esimerkkejä on esimerkiksi adaptogeenit, sitten rasvahappovalmisteet, vitamiinit, hivenaineet, antioksidantit on yhtiä esimerkkejä tuoteryhmistä. Sitten käydään rohtokasveja ja fytoterapiaa, ja silloin päästään kasvien ihmeelliseen maailmaan. Eli kasvillahan on yleensä aika montakin käyttötarkoitusta, niin päästään siihen tutkittuun tietoon, että mitä se tarkoittaa ja millaisia ainesosia vaikkapa kasveissa on, niitä vaikuttavia ainesosia. Käydään biokemiaa ja suojaravinteita ja luontaiselintarvikkeita ja sitten myöskin ihan ruoantuotantoa ja esimerkiksi, että miten luomutuotanto eroaa sitten niin sanotusta perinteisestä tavallisesta ruoantuotannosta. Eli hyvin niin kuin kattavasti, ja tässä on nyt osa, tämmöinen pintaraapasu, mitä siellä käydään läpi. Ja sitten tosiaan siellä syventävällä puolella sitten syventyy, ja sitten on vielä se fytonomipuoli, jossa sitten keskitytään siihen kasvilääketieteeseen vielä enemmän. Eli ihan ainutlaatuinen, että muualla ei tällaista ole, niin tämä on kyllä ihan mieletön putki ja lisää sitä niin kuin ymmärrystä kehosta ja miten voi ottaa vastuuta siitä, että voisi paremmin myös ennaltaehkäisevästi. Tuleeko Helenalle vielä jotain mieleen, mitä haluaisit sanoa? No, yhteystiedot tietysti löytyy tuosta Mm. toi www.taimikoulutus.fi, josta löytyy sitten puhelinnumerot ja sähköposti ja sitten myöskin lomake, jolla voi ottaa yhteyttä. Ja koulutus alkaa sillä tavalla, että käymme yhdessä sitä sähköistä ympäristöä läpi, eli puhelimen applikaatiolla. Tätä voi myöskin siellä matkan varrella käyttää koneen lisäksi. Ja käydään sitten tätä rakennetta yhdessä läpi, että on sitten hyvä perusta lähteä siihen koulutukseen. Eli lämpimästi tervetuloa koulutukseen ja kyselemään lisää näistä asioista. Kyllä, tervetuloa. Voin lämpimästi omastakin kokemuksesta kyllä suositella, ja Helenalta voi kysellä sitten lisätietoja. Kiitos. Kiitos.